Мы заўсёды разам ужо шмат гадоў. Калі мы перамагаем і калі святкуем. Аливария разом з футболом. Падтрымаем родную каманду разом з Аливария. Аливария з гонором быць беларускім. Artur Pik numerolla 14. Tartossa Virassa syntynyt 23-vuotias Artur Pik pelaa vasemmalla puolustajana. Hän meni ainakin sinne, mutta katsotaan nyt sitten 22 numerolla. Siellä hän näyttää seuraavan myös Igor Stasevich. 5 maalia tällä kaudella 15 ottelussa. Ja erittäin hyvästä paikasta, nyt vaarallisesta paikasta Stasevich lataa, mutta sitä se ei kuitenkaan ollut. Rodionov hyvin mukana myös. Volodko. Kun oikea laitaa, sieltä löytyy nyt Rodionov, joka tulee hyvin taavanainen vastassa. Rodionov loistava syöttö, mutta Laaksonen tulee nyt pelastajana paikalle ja sitten seuraava keskitys. Ja sieltä Hurme onnistuu puskemaan pallon suoraan kuitenkin Artur Pikin jalkaan ja sitten seuraava yritys. Ja nyt on hyvän näköinen paikka ja pallo on verkossa. Näin sieltä lopulta käy ja onko Aleksi Rios, joka sieltä tulee ja nikkaa pallon verkkoon. Ei se ole Rios. Se taitaa olla Karnitski, joka siellä on juhlittavana, mutta yhtä kaikki. Tuo maali, se kyllä tekee kyllä erittäin huonoa nyt SJK:n jatkohaaveille. Sieltä se maali lopulta tulee tässä uudestaan. Aika vapaasti pääsee sieltä. Siinä on Meite näennäisesti siinä edessä. Katsotaan vielä saadaanko tästä. Meite on paikalla, mutta ei oikein tiedä nyt sitten pitääkö edestä vai takaa. Ei enää edessä Vitali Rodionov lähde. Sitten Tuko ja pääsee boksiin. Nyt on paikka ja Tuko laukoo Veremkon. Upea torjunta, kansa nousee seisomaan, SJK myllyttää. Ja näin pallo sieltä lopulta tulee esiin ja valkoiset sukat ja sitten lähtee heitto. Ja se tulee hyvin tuonne boksiin. Meite. Kun siellä nyt tuhoja tekemässä sitten on Hetemain paikka, mutta hieman jää. Tuko ei ole kyllä laisinkaan mukana tässä. Ja no syöttö, se oli huono ja nyt on kova kilpailu. Aalto jää toiseksi Stasevich, mutta lopulta Henri Aalto onnistuu hoitamaan tämän tilanteen. Nyt mentiin kyllä kaasupohjassa ja nyt tulee vaarallinen paikka ja sieltä toinen ja kaunis on tämä maali. Sillä murskataan viimeistään. Sillä murskataan SJK:n haaveet jatkoon pääsystä ja nyt oli kyllä nätti osuma. Sieltä se lopulta tuli ja nyt vielä kun tunnistettaisiin kuka siellä maalintekijä. Se on Aleksei Rios, joka tämän maalin tekee ja murskaa SJK:n viimeisetkin haaveet, näin voidaan sanoa. Minskissä syntynyt 29-vuotias pääsee täräyttämään sieltä vastapalloja. Siinä Aksalu on kyllä totaalisen voimaton tämän kanuunan edessä. Sieltä se tulee kovaa, se kolahtaa takanurkkaan. Seuraava yritys, Rodionov alaspäin, Volodko, Stasevich, tulee Artur Pik siihen viereen, kun sieltä lähtee laadukas. Hyvin keskelle ja nyt on Riski sitten menossa ja sieltä pitäisi nyt päästä läpi ja Riski lähtee koittamaan vasurilla. Pallo jää edelleen siihen pelattavaksi Tuko. Nyt on Hurmeen paikka, nyt pitää saada pommia sinne Borisovin maalille. Hurme lähtee nostamaan, Radetski toisella puolella nikkaa pallon maalille ja sieltä se tulee SJK:n ensimmäinen europelimaali ja maalin tekijänä on numero 11. Ariel Koekam Tuko! Stadion suorastaan räjähti tuossa tilanteessa, kun Tuko oli tulossa palloon. Sen tilanteen näki, sen aisti, sen haistoi, sen tunsi. Se lähtee tästä. Hurme, Radetski ja Tuko aivan yksin tuolla taustalla ja tuossa vaiheessa jo hyvin sieltä onkin pallon nyt SJK. Radetski pitkine jalkoineen lähtee sitten haastamaan. Pikkusyöttö siihen Hetemaille. Hetemai ottaa Laaksosen mukaan. Laaksonen koittaa kaukaa. Jälleen Kendis kauniisti nyt pyörittää
erittäin nätisti. Siinä käytetään useampaa pelaajaa ja lopulta löytyy sitten Artur Pikke, joka lähtee saman tien itse tuonne boksiin ja nyt on oma jalka vapaana ja nyt on sitten vastaiskun paikka. Näin tulee Igor Stasevich toisella puolella. Odottelisi Karnitski ja sieltäkö Karnitski niittaa jälleen, ei onnistu. Lähtee sitten keskittämään, loistavaa. Hetemai, Tuko, Hurme kirmaa pallon perään, Riskin paikka on siinä ja Riski pommittaa 2-2. Jos ensimmäisessä osaottelussa Borisovissa Roope Riski epäonnistui, niin tästä paikasta Riski naulaa ja tekee 2-2 tasoituksen. Hurmelta loistosyöttö, mutta lepsua puolustusta myös Pate Borisovilta tässä tilanteessa. Riski on aivan yksin tuossa, sieltä Jurkendis ryntää taustalta, mutta ei millään ennätä enää tähän tilanteeseen. Ja nyt on lukema. Rahimi. Pääseekö Rahimi sieltä laukomaan? Ei, hakee sieltä pallon boksiin. Pikke kuitenkin sen käy hakemassa. Hyvä katko ja näin tulee Riski ja tulee hyvin ja pääsee laukomaan. Ja Kane. Hetemai. Mutta nyt pallo kimpoilee. Se tulee hieman onnekkaasti Hurmeelle, joka chippaa boksiin ja Rahimi nousee hyvin sinne. Voimaa, paukkuja on jäljellä. Muuta kuin pikkusen turparuuvista vielä kiristämään ja saman tien sitten vaikka Aade sinne iskemään yhden kappaleen maaleja. Ja nyt sitä yrittämään Stasevich. Laaksonen, Rahimi. Ja sieltä Rahimi päättää kokeilla. Vieraat pääsevät katkomaan Kordeichukin toimesta. Keskitys, johon nyt sitten, no siinä oli keskitys, joka Riskiltä sitten se oli tuollainen varsin näppärä yritys toimittaa pallo sinne takanurkkaan, mutta kyllähän Veremko oli siinä tilanteen tasalla, seurasi katsellaan koko pallon lentomatkan ajan ja otti sen sieltä riman.